En taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. Äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella, ei kiellä vähän aikaa, ei siin oo. Tantekaan varsinkaan kun jengi vaan daja, mutta ei tätä varmaan kukaan muu mun ikäinen snai ja tappu. Jos joku ottaa tän kriittisesti, miks ne kettyy tai hikisiä huumeita? After mini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu 2 miljardia aivosoluu. Miten muksia vaija? Kyl niin toru, mut se vaan kinuutta New York koru. Maailma on paha ja New York on se napa, siellä ei sanota älä tapa, koska hakkaaminen on thugien elämän tapa. En taju miksi ihmisjengi pistää suone ja miksi on levinnyt tänne rauhassa Suomeen. Äly mitä järki siinä oikein on.
kakku jengi vaan daja, mutta ei tiedä varmaan kuka muu mun ikäinen snaija tappu. Jos joku otetaan kriittisesti, miks ne kettyy tai hikisiä huumeita? Ofta mini, heroini, marihuana ja speedi. Ja miks ne vetää sitä säkkää? Miten kasvu lyhentyy pikku pätkää? Nipputtu 2 miljardia aivosolu. Miten muksia vaija? Kyl niin toru, mut se vaan kinuutta New York koru. Maailma on paha ja New York on se nappa, siellä ei sanota älä tappa koska hakka minne. En taju miksi ihmisjengit pistää suone ja miksi on levinnyt tänne Rousa Suomeen. En äly mitä järki siinä oikein on. Vois vaan kuulla depadella, ei kiellä vähän aikaa, ei siin oo. Tännekaan varsin kakku jengi vaan daja, mutta ei tiedä varmaan kuka muu mun ikäinen snaija tappu. Jos joku otetaan